Onkohan se tuo sisempi ovi lukossa? Pitäisikö minun käydä kokkiin? Niin, kato, että pääsenkö tästä nyt joku kulkemaan. On se hyvä, että sinä olet mukana. Kato, minä olin tuosta reiästä. On tämäkin. Joo. Mihinkähän minä joutuisin, jos sinä et olisi aina tällä? Meisitkö tästä? Minä menisin tuosta reiästä. Mä en ole hirmu jännittävä tilanne meinas syntyä, että oho, te pitää tuosta lähteä. Niin. Sitten sinä tulit ja pilasit kaiken. Mä niit ovesta sisse.